tervetuloa Tanssivan Porvoon tiloihin. Mun nimi on Mia ja mä ajattelin nyt näiden 5 viikon aikana opettaa teille erilaisia, aika helppoja, hauskoja showtanssisarjoja. Jos showtanssi on sulle ihan vieras käsite, niin se tarkoittaa aika laaja-alaisesti oikeastaan mitä vaan tanssityylejä. Meneviä, kivoja pop, disco, hip-hop tyyppisiä sarjoja tuutte näkemään tämän 10 tanssikerran aikana. Mutta sen enempää höpöttämättä aloitetaan. Muistakaa, että ette saa suuttua itsellenne. Jos heti kädet ei tottele tai jalat ei tottele, niin sinnikkäästi vaan koetatte uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Ja jätätte vaikka ensiksi kädet kokonaan tekemättä, teette pelkät jalat. Ja sitten kun ne jalat rupeaa toimimaan, niin otatte ne kädet mukaan. Mutta tämän päivän biisi, mitä lähdetään tekemään, on upea suuri menestyshitti Gangnam Style. Mä opetan teille nämä kaikki liikkeet ensiksi ilman musiikkia. Ja sitten kun liikkeet on hallinnassa, niin sitten pannaan musiikki päälle ja ruvetaan tanssimaan ihan tosissaan. Mutta ensimmäinen liike lähtee jaloista. Te teette tämmöistä pientä täpsytysliikettä puolivarpailla ja vuorotelle astelette. 1, 1 ja tupla. 1, 1 ja 2. Aina vuorotellen. 2 ykköstä ja sitten tupla. Tan, tan, tan. Otetaan kädet mukaan, paatte kädet nyrkkiin tuohon eteen ja rupeatte heiluttelemaan ranteitanne. Sitten jalat matkaa. Lähtee ensiksi oikea jalka. C, K. 1, 1, tupla. 1, 1, tupla. Vielä sama kulja. 4, 5, 6, ja K. Sitten nostetaan käsi tuohon ylös ja pyöritellään siitä. Jalat tekee ihan samaa, mitä ne teki äskenkin. Eli 1, 1, tupla. 1, 1, tupla. Vielä kerran. Ja 5, 6, ja K. Hyvä. Sitten mennään eteenpäin. Viette oikean jalan eteen ja vasen jalka menee taakse. Vähän niin kuin juoksisitte. Pam, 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 pam. Tai niin kuin hiihtoa. Mitä vaan, mutta tämmöistä liikehintää. Vuorotellaan toinen jalka taakse ja toinen jalka eteen. Hyvä. Kädet pannaan vyötärölle. Katse menosuuntaan. Ja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja 8. Eli vähän tuommoista, mitenhän se nyt on, heilutusaskel tyyppistä liikettä teette tuohon oikein vasempaan suuntaan. Eli lähtee näiden juttujen jälkeen 4, 5, 6 ja 2, 1, 2, ja 4, 5, 6 ja 2. Pysähdyt paikalles. Otetaan tosi vahvoja lantioliikkeitä. Boom, boom, 3, 4. 2 kahdeksikkoa. Saatte kunnolla oikein terävästi laittaa lantiota vuorotelle eteen ja taakse. 2 kasia tehty. Lähdetään pomppimaan tuohon suuntaan niillä ihan samoilla käsillä ja jaloilla, mitkä siinä alussa oli. 1, 2, pohjaa. 5, 6 ja peiliin päin. 1, 2, pohjaa. 5, 6 ja Siinä on tanssin ensimmäinen osuus. Sitten lähtee musiikista vähän hitaampi kohta. Siihen tehdään sitten taas jotain selkeästi erilaista. Sitten tulee vielä kertosää. Eli tämä on rakentunut tämmöisistä muutamista erilaisista paloista tämä tanssi. Mutta mennäänpäs eteenpäin. Mehdään sitten. Te voitte kelailla ja niin poispäin, niin mun ei tarvitse nyt näyttää alusta. Te olette sivuttain peiliä päin ja tulee peppu tekee hitaan lenkin ja 2 nopeata lenkkiä. Sitten teillä on selkä valmiiksi notkolla, niin pyöristätte sen, tuotte notkolle, pyöree, notko, pyöree. Otatte askeleen ja sama juttu toiselle puolelle. Eli nyt tuolta peilin kautta peppu, hidas lenkki ja 2 nopeata. Boom. Selkä valmiiksi notkolla, pyöree, se ja ka. Hyvä. Palautatte sen sitten siihen viekkoon. Sitten me viedään vasen käsi kohti kattoa. Pam, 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 pam ja vikku, sekka. Eli 8 kertaa iskette nyrkille kohti kattoa. Jonka jälkeen juoksette tuolta ja avaatte kädet tuolta ja viette ne vyötärölle. Siinä oli meidän 2. osuus. Nyt me menemme 3. osuuteen. Eli viimeinen kertosäe ennen kuin saadaan laittaa musiikki päälle ja tanssia tätä ihan kunnolla. Mutta kertosäe lähtee näillä samoilla käsillä taaskin. C, K, Y, K, K ja ne, vi, ku. Sitten nyrkki ylös, Y, K, K ja ne, vi, ku, se ja K. Lähet pumppaa alas. 1,
2, 3, 4. Eli ihan peruskyykky. Meet vaan 4 kertaa alas, 3, 4. Viet pepun pitkäksi, 5, 6, 7. Eli 2 kertaa suoristat molemmat jalat ja peppu tekee lenkin peilin kautta. Pysyt kyykyssä, polvi aukee, 1, 2. Tupla nopea ja kohjane. Sitten sivusheikkaus, 5, 6, 7. Hyvä, siinä oli kertosäkki. Ja sitten enää tehdään loppujuoksut. 1, kohjane, 5, 6, 7. 1, 5, 6, ja 1 ja 2 ja kohjane. 5, 6, 7. Käsi mukaan kohjane. 5, 6, ja siinä on meidän koko Gangnam Style. Tuntuu ehkä siltä, että tässä on nyt paljon liikkeitä, mutta sitten kun käytte videon läpi vaikka pari kertaa sieltä alusta, muistelette mitä siellä on ollut, niin sitten se varmasti selkeytyy siitä aika helpostikin. Mutta ei mitään, nyt me pannaan musiikki päälle ja tanssitaan koko homma läpi. Gangnam Style. Ensimmäinen koreografia tehty. Kiva kun olit mukana. Toivottavasti tykkäsit ja opit sen tanssin, ettei se ollut liian hankala. Ensi torstaina tehdään sitten jotain ihan muuta. Kannattaa tulla silloinkin saitille, eli www.miauslife.com. Sieltä löytyy taas sitten torstaina uusi video. Moikka!